150x hemulista olisi kyllä aika tiukassa. Voi kuitenkin olla 0x. Niin joku vauvapanoksia nyt tulee paskoja voittaa totta. Ekalla heti vähän vaileja ja 1-1-1-1-1-1. Anna niitä kolmosia nyt. Anna niitä kolmosia. Ei niitä vitun ykkösiä. Tuu. Maksi paskat spinnit. Ei ne spinnejä määrällä ei ole väliä. Kunhan tulee sitä hemulia ruutuun. Hyvä kun tuli heti ekalla tuli hyvä. Okei, mutta toi saattaa lupailla hyvää. Nyt 5x hemuli kaveriksi siihen. Annan nyt. Vittu kun se on. Hukkavee on pokerin sanotana. Oho! Oho! Nyt saattaa muuten ruveta rinttaa jopa. Nythän meillä on patee tässä paikalla. Annas vielä yksi läpällä. Tonni 300 sieltä pois kuleksimasta. Anna nyt sitä patukkaa vittu. Yksi vaili siihen vähän. Ei muka tuu. Vittu mikä hemulipäin. Se on just tää hemulipiästä tämmönen vittu. Anna sitä massin paskaa nyt. Yksi vaili vaan. Noin! Tolla lailla! No tolla lailla! Nyt vittu sitä pötköä vittu. Nyt vois kun menis vähän järjestykseen vielä, niin saattais vähän kolahtaa. Ei vittu mikä läski oikeesti. Et sä nyt mene tollaseen järjestykseen vittu. 1500 no otetaan. Anna nyt! Ei mitään vittua sä menet tommoseen taas järjestykseen. Menkää yhteen pötköön nyt. 5900. Ihan hyvä. Nyt sitten. Nyt pötkö. Ei jumalaut. Ei läpälläkään. On kyllä lähellä. 6600. No ei ihan päästy kyllä tota... Käytännössä startissa ollaan.